No niin, tällä kertaa olisi sitten Makitan akkumoottori saha ja sen kokoaminen suoraan laatikosta. Sitten kun saadaan se kasaan, niin vähän testikäyttöä samalla. Tänään on ollut kyllä niin lumisateinen päivä kuin olla ja voi. Siellä on 30 senttiä tullut lunta nyt tämän päivän aikana. Ihan saanut auralla enemmän kuin tarpeisiin. Siinä olisi saharunko-osa jo. Sitten toi terälaippa pitäisi askarella varmaan ensimmäisenä paikoille. Pikkupullollinen tuli näköjään ensiasennusöljyäkin terälle. Noippa siinä. Oregonin terä suoraan Kiinasta. No, mitäpä muuta sitä nykyisin voi olettaa. Sieltähän ne tullaan kaikki. Paikoilleen, miten sitä pyörittämällä tapahtuva näköjään säätö tuolle terän tiukkuudelle. Tämä mutteri vähän veikeä olon, että tämä lähti, nyt se lähti menemään. Täytyy saada tuo säätö varsin sopivaa tiukkuuteen. No niin, nyt pistuu kappa paikoille. Vähän kirrotaan ja sitten lähdetään kiristämään terää. Siellä saisi olla aavistuksen tiukemmalla. Tää voi olla kyllä vähän huonompi kätisellä pikkasen haastava tää terää kiristys. Eikä tää kyllä hanskakädessä ainakaan kiristetä. Sen verran liukas tuo rulla tuossa. Kokeillaan se. Viiva tiukkuus ja lukkopalikka kiinni. Se meni kyllä liian tiukka se terä. Tuokin yllättävän tiukka. Pikkasen höllätään pari naksua. Vaikka se höllännyt. Nyt. Pari naksua höllennälle. Kyllä suurista. Vähän niin kuin siinä on terää jarru päällä, ei se tietysti selkeä pyöri. Nonne. Nonne. Onhan siinä nyt vaikka kuinka paljon kiristysvaraa. Tehtaapas uusi yritys. Nyt meni terää oikein uralle takaisin. Sitten vielä kirjoitaan vähän sen missä. No niin.
mutteri kiinni. Kyllä. Nythän se juoksee siinä tarpeen mukaan. Kuitenkin uusi terä, niin se virahtaa saman tien kuin siinä eka puuajan. Niin täällä on vähän niin kuin ylitiukalla alku. Tosiaan. Hyvin pieni öljypurkki mukaan laitettu. Tämä on varmaan tarkoitettu sille, että tämä ei ole säilyä tarkoitus kipata, vaan tällä ensin voidellaan tuo terä ja laippa. Eikä kipata säilyä sitä. No, me en sitä nyt tässä viitti voidella se vasta tuolla ulkosalle. Lähdetään kokeilemaan, miten tämä sitten uppoaa puun. Ettei huomea aamusta. No niin, tällä kertaa meillä olisi sitten testissä Makitan akkusaha. Katsotaan, miten täällä puu katkiaari. Elikkä 4 amperia akuilla oleva 36 volttia, eli kaksi kappaletta 18 voltin akkuja rinnakkain laitetaan. Ja sitten tässä on tämä vähän haastava käyttökytki, mikä pitää aina painaa erikseen päälle. Siinä ei pysy kuin muutaman sekunnin virran päällä, sen jälkeen taas sammuu. Mutta kun ei ole suunniteltu tietenkään jatkuvaa sahaukseen, niin se on turvallisuussyistä tuolla. Niin. Katsotaan, miten se puuhu uppaa. Aika mukavaa tahtia, sillä kiekkoja tulee tuosta havupuusta, kuivaa kuusta, mitä sahattiin. Tuossa on vielä vähän isompi, otetaan siitä. Nyt se jo sammukin turvakytki. Lähinnä tää oksien karsimiseen tässä Lappiin hommassa, niin saadaan se jotain koneisiin kiviä oksien otettua poikki. Vähän nopeampi käynnistellä, kun bensasahaa nykii aina käyntiin. Siinä varsin erinomainen työkalu. Tällaista testiä tällä kertaa. Lauantaina tulee seuraavaa haketusvideota sitten. Toivon mukaan iltasella valmistuu. Ensimmäistä kertaa haketeltaisiin tuonne siiloon.